Se on Suomen juntti, terve. Kalja Porina ja Kötsönen. Tällä kertaa on unkarilainen premium lager Peksi Sör testissä. Mä oon joku Peksi Sörin aikaisemmin juonut. Siitä on pitkä aikaa. Se oli joku gluteeniton versio, mutta tää on tämmönen perus premium lager. 5,1 volttista. Ja kantavere on 11,2. Vesijohromallas humala. Oikein hyvä lähtökohta alueelle. Joo, unkarilaista olutta harvemmin tulee eteen. Ja tää on onko tää ihan kotimarkkinoille tehty, koska tää on niinku Unkarissa, koska tässä ei oo mitään niinku ei juuri englannin kieltä. Ehkä tuo premium lageri tuossa lukee, mutta ei muuta. Sittenhän on tarralaiset tämä suomenkielistä, tämä ja ruotsinkielistä nämä ravintosisällöt ja muut tuotetiedot. Ja on siinä englanniksikin. Joo. Niin, meneekö aitoa pitäisi olla? Alakosta ostin 3,30 maksaa puoli litraa purkki siellä. Joo, ja tämmönen siis laagerihan kyseessä tietenkin, niin kuin sanottiinkin jo. Joo, tämmönen ei oo ihan kaikista vaalein. Tämmönen sanotaanko, että pätevän näköinen ainakin. Laitetaan tätä purkkia vielä tuossa vähän sen. Joo. Hyvältä näyttää. Mukavan näköinen tommonen tiheä vaahto tuossa. Tommonen kruunu oikein päälle. Juuri millekään ei tuoksu. Ehkä just oluelle hieman. Kohtalaisen voimakkaan makuinen. Heti tuosta kun hörppäs, niin siinä tuli semmoinen mukava seos. Eli tämä on semmoinen niinku kohtalaisen maltainen. Ja semmoinen keski-eurooppalaiset tyyppiset humaloinnit tässä. Hyvin paljon muistuttaa jotakin pairilasolutta tai tällaista. Ehkä ihan niin makea kuin siellä päin, mutta oikein hyvä tasapainoinen. Semmoista tuossa humalon se mukavaa monivivahteisuutta, mutta se olisi niin kuin pitää, se ei ota pääroolia tässä makumaailmassa. Alko sanoo meripihan keltainen, täyteläinen, keskiasteisesti humaloitu, maltainen, kuivahedelmäinen, hennonpähkinäinen, yrttinen. Joo, tuo yrttinen ja sitten varmasti tuo kuivahedelmäinen niin pitää paikkansa. Ja tosiaan tuo maltaisuus on mainittu, eli tämä ei ole niin sillä lailla niin yleensä tämmöset niinku näin maltaiset oluet, niin ne on paljon makeampia, mutta tää on jotenkin sellainen niinku kuitenkin tietynlainen keveys, mutta semmonen niinku tietynlainen tukevuus samassa. Joo. Tämä on hyvä olut. Jotakin semmoista omalaatuista, mutta silti semmoista niinku perusasiat on tuttuja ja linjassa. Oikein hyvä. Peukku, moro.